Hyvää iltaa, hyvät katsojat, hyvää iltaa. Te arvoisa yleisö täällä legendaarisessa Peacock-teatterissa. Ensi vuonna 50-vuotissynttäreitä viettävässä Linnanmäen huvipuistossa. Uskon, että täällä estraadilla ovat puolen vuosisadan aikana esiintyneet kaikki maailman taitavimmat ja suosituimmat varietee- ja sirkustaiteilijat. Ja jo 50-60-luvun noista Lehtiväen toukokuisista vihreä oksakabareista nousi paljon suomalaisia iskelmälaulajia Tähti taivaalle Lasse Liemolasta alkaen. Ja jo neljännes vuosisadan ajan on uusi iloinen teatteri täältä lavalta käsin kohottanut hissukseen suomalaisen kabareen ja musiikiteatterin siihen arvoon ja tasoon, jolla se täytyy ollakin tässä sivistysmaassa. Ja näin, perinteisesti tässä elokuun viimeisenä lauantaina sitten tämän estraadin ottavat hallintaansa tenavat, laulavat karuselilapset. Ja erinomaisen suuri ilo tänä elokuun lauantaina on todeta, että tämä uusi teinisarja on saavuttanut suosion. Siihen on ilmoittautunut alun perin tavattoman suuri määrä lapsia tai nuoria teinejä, jotka ovat ehkä semmoista vähän rönsyilevästä murrosikävaiheesta huolimatta heittäneet koko sen ajattelutavan sivuun ja lähteneet täysillä laulamaan sitä ohjelmistoa, jonka ovat itselleen laulettavaksi halunneet. Ja tänään sitten kisataan finaalia molemmissa sarjoissa. 4 tenavaa, 4 teiniä. Ja mennään siinä järjestyksessä, että ensin laulavat nämä tenavasarjalaiset oman tutun jo kesän myötä montakin kertaa kuullun laulun. Sitten edelleen 4 teiniä ja sen jälkeen kuullaan sitten tenavien ja teinien aivan uudet laulut. Ja demokraattisessa maassa kun eletään, niin teillä hyvät katsojat on pitkin viikkoa ollut mahdollisuus äänestää puhelimitse suosikkianne. Ja tämä äänestys jatkuu aina huomiseen sunnuntai-iltaan asti. Puhelinnumerot ilmestyvät edelleenkin aina kulloisenkin kilpailijan kohdalla ruutuun. Ja kun sitten lakien, asetusten ja direktiivien maassakin eletään, niin täytyy myös olla tasapuolisesti mahdollisuus äänestää postikortilla. Ja kortin täytyy olla perillä tiistaihin mennessä. Tästä nimenomaisesta syystä emme voi tänä iltana vielä ilmoittaa katsoja-äänestyksen tulosta. Sen sijaan väliaikatuloksen kyllä ilmoitamme vähän ennen tuomariston päätöstä. Tämä suosikki äänestyksen tulos, sen ilmoittaa Jokisen Ismo, jolle ei satu olemaan moottori pyöräilemässä jossain Suomessa keskiviikkoiltana siinä Melrose Placein ja 10 uutisten välimaastossa vähän ennen ilta 10. Ja silloin myös selviää, ketkä teistä hyvät katsojat, jotka olette äänestykseen osallistuneet, kuka teistä on arvonnassa ollut onnekas, kuka teistä voittaa television, kuka teistä mahdollisesti voittaa kännykän, tai kuka lähtee perheineen risteilemään Siljalainin laivalle. Kuitenkin tämän virallisen päätöksen tekee tuomaristo. Tänään muuten kilpaillaan muuallakin, Sevillassa. Siellä naiset heittävät keihästä, mutta se tulos ratkeaa vasta kauan aikaa tämän tuloksen ratkeamisen jälkeen. Nimittäin meidän tuomaristomme pitää kiirettä, on jämtti, johtaahan sen puhetta pianotaiteilija Meri Louhos. Hänen vieressään absoluuttisen tarkkakorvainen kuoroguru Jarmo Kokkonen. Ja Eestin television karusellilaulukilpailusta tuo terveiset Eestin television lastenohjelmien päällikkö Eve Viilup. Ja me lähdemme vielä aivan lähiaikoina yhteistyöhön Eestin lasten kanssa. Siitä tietoa hieman myöhemmin. Sitten vieressään mies, joka vastaa paljolti siitä viihteestä, joka MTV:stä meidät tavoittaa. Vastaava toimittaja Arni Kuorikoski. Ja sitten tuttu kasvo, muusikko, muusikkojen ja laulajien kouluttaja Martti Metsäketo. Seuraavan leidin tapasin ensimmäisen kerran vuonna 1981 tuolla eräässä TV-ohjelmassa. Aivan yhtä nuorikas viehättävä on edelleen Mervi Hiltunen. Tervetuloa. Ja totta kai Aura-viihteen Tea Nurmi viehättävästi siellä sitten sihteerinä.
Ja voisiko olla onnellisempaa valintaa orkesteriksi tämmöiseen lasten ja teinien laulukisaan, jossa täytyy hallita monia instrumentteja, monia tyylejä, soittaa sävykkäästi, pelata yhteen lasten nuorten kanssa. Sen osaa Finlanders! Ja sitten lähdetään kisailemaan. Tenava-sarja ja Oskari Hanhikoski. On ihan luontevaa, eikö niin, että kun olet valinnut tämmöistä perinnemusiikkia, kun tuut sieltä Kaustisista? Kaustiselta. Ai sä tuut Kaustiselta. Sanois, miten se sana taipuu, niin osaamme kaikki sen tämän jälkeen. Kaustisella, Kaustiselle ja niin edespäin. Selvä. No joka tapauksessa tämä sinun kohta esittämäsi laulu ei ole varsinaista kansanmusiikkia, mutta onko sillä säveltäjä? Joo. No. Ei kun siis trad on sitten se, niin. Trad on se herra trad, joka siellä kansanmusiikki on. Se sitten semmoista ei tietä kukaan tehnyt. Kansansuussa on sävelmä tullut ja Tanner sen on varmaan myöskin usein aikoinaan 20-luvun kieppeillä esittänyt. On Suomen kuuluisin kupletööri kautta aikojen. Mistä sä löysit tämmöisen Amerikan laulun? No me Aili Järvelän kanssa Kavalkaadissa esitettiin sitä festivaaleilla. Tänä kesänä ja viime kesänä. No se on sitten sulla takaraivossa ja selkäytimessä. Kun pelimanni pitäjästä oot, niin soitatko sä jotain? Joo, viulua. Onko se oikein orkesteri? No, yksi lysti. Selvä, se on hieno nimi. Ja Oskari Hanhikoski ja upea tarina Amerikan maasta. Ei Amerikas tarvitse kuin painaa nappulaa, niin kaikki pyörät pyörii taikka seisahtaa. Siksi Amerikan kuninkaalla onkin helppo työ. Hän istuu vaan sen napin vieressä ja appelsiini syö. Jos taloa siellä rakentamaan tänään aletaan, niin huomenna jo vuokralaiset ulos ajetaan. Ja sattunut on myöskin niin, että kaksi miestä siihen on kuollut kerran häkään, mutta elävät nyt vielä. Ja niin ne on, ja se on ihme maan. Ei vaan se muuten oiskaan Amerikan maan. Ja niin kuin näkyy heil, on toisenlaista kuin meil. Mut menossahan mekin ollaan kehityksen tein. Kesken usein vaimot vaihtuvat, mut vaihtuminen sentään käy niin tiuhaan siellä maas, et vuoden päästä jokainen on omillansa taas. Rauhat on niin hienoja, et romaaniskin ain, piika lukee alun ja rouva lopun nain. Piika istuu herran kanssa, jos ei rouvaa näy, ja piika siellä rouvan eestä toiletissa käy. Ja niin on, ja se on ihme maan, eipähän se muuten oiskaan Amerikan maan. Ja niin kuin näkyy heil, on toisenlaista kuin meil, mut menossahan mekin ollaan kehityksen tein. Syömään erehtyy, niin lautaa lankkua munimaan, ne heti perehtyy. Ja hautamisen jälkeen sulla on valmis kalusto, kaksi tuolia, pöytä, sohva sekä halkolaatikko. Sikaakin kun esimerkiksi siellä lahdataan, ei hukkaan jouda mitään, kaikki talteen otetaan. Ääni pannaan purkkiin ja postimerkki pään, sitä saamme kuulla sitten. Auta saamme tääl. Ja niin on, ja se on ihme maan. Eipähän se muuten oiskaan Amerikan maan. Ja niin kuin näkyy heil, on toisenlaista kuin meil. Mut menossahan mekin ollaan.
sen tein. Näin Oskari, ja Oskarin jälkeen saapuu lavalle Pauliina Korpela, Tenava-sarjan kilpailija numero 2. Moi. Sä olit kotoisin, tai olet vissiin edelleenkin kotoisin, semmoista paikasta, joka ei välttämättä mulle heti selvinnyt. Mikä se on? Saukonkylä. Kun sä lähdet tästä kotiin nyt menemään, niin mitä kaupunkia kohti suunnistat? Seinäjoe. Se on siinä Seinäjoen lähellä. Hyvä. Pohjanmaata sekin on niin kuin Oskarikin. Sulla oli harvinainen soitin, kun juteltiin tuossa. Mitä sä soitat? Kontrapasso. Miten sä yletät? No, se on pienempi kuin se tavallinen semmoinen. Mikä sinut sai valitsemaan kontrabasson, semmoisen vähän niin kuin möreen jopa, voisi ajatella miehisen soittimen? Se on semmoinen iso ja sitä on kyllä soittaa. Sinä kun saa välillä läpsillä sormella ja sitten joustakin. No! Ehkä kontrabasson soitolla voi tulla aikanaan sullekin paljon kultaa ja jalokivi. Elämä on tylsää ilman seikkailun mietä. Minä haluan olla rohkea. Tutin kaikki paikat, katson löytyykö sieltä jalokiviä ja muita aarteita. Oikea aarre saattaa ystävä olla, joka lähellä on silloinkin. Kun mulla menee huonosti ja itku meinaa tulla, oikea ystävä on jalokivi Kallehi. Hopeaa keskellä aarteinen. Iloiset ilmeet ja lempeät sanat ovat timanteja ikuisia. Lämpimät hymyt sekä auttavat kädet ovat rupineja tosi kauniita. On tylsää ilman seikkailun mietä. Minä haluan olla rohkea. Tutin kaikki paikat ja löysinkin sieltä arkullisen aarteita kauniita. Minä haluan oppia laulamaan, että isät taivaan ja maan pitää huolta lapsistaan. Hyvä mieltä kylvämään, että oppisimme aarteet löytämään. Näin vaihtavat paikkaa Pauliina ja Antti Annola. Tervetuloa Kempeleen mies. Tämän kysymyksen olen täällä Estarilla esittänyt ennenkin, mutta en sinulle. Eli mikä on tämä Kempeleen koulukunnan salaisuus? Miten sieltä aina tulee teitä tänne kilpailun finaaliin? No, siellä on semmoinen kuoro, sieltä yleensä tulee niitä, että
siellä on vain sellaisia laulajia, että ne haluaa sitten tulla tänne kilpailemaan. Mutta kun mä luulen, että ympäri Suomea on näitä kuoroja, ympäri Suomea on laulajia, jotka haluaa tulla kilpailuun. Miksi juuri teistä aina pääsee niitä tänne loppukilpailuun? No siellä on sellaisia laulajia. Olisikohan joku pieni merkitys noilla opettajilla, en tiedä? No, on siellä Jussi Rasinkangas ja Ismo Koskela, ne opettaa lauluja. Just. Ja tekee niitä teille myös, niin kuin nämä seuraavatkin sinun tänään esittämäsi. Onko se kilpailu muualla kuin täällä? Salon lastenlaulukilpailussa. Miten se niin kuin eroaa tästä kisasta? Mä olin siellä, että mä kilpailin siellä laululla, että mä en kilpailu itse. Sehän on aika hienoa, että nyt sinä kilpailet täällä omana persoonanasi. Rasinkankaan Jussi on tehnyt sulle laulun. Ja siellä taas esitit hänen laulunsa sävellyskilpailussa. Hyvä. Tämänpäiväisen laulun nimi on Sudet. Uhu. Peurojen yössä ne ääneti laukkaa. Ylitse kaukaisten vaarojen juostessa lunta ne haukkaa. Voi tuota peura raukkaa. Kiitos Antti. Ja tämän Tenava-sarjan ensimmäisen kierroksen päättää Julia Aho. On se tukka hyvin. Teillä on oikein musiikkiperhe. Isosiskosi lauloi ansiokkaasti kesällä tuossa teinisarjassa.
Mitäs kaikkia teidän perheessä musisoidaan ja ketkä siellä musisoivat? No meidän koko perhe laulaa ihan. Me käydään kaikissa häissä ja tilaisuuksissa, mihin meitä pyydetään. Ja sitten jokainen, kaikki laulaa yhdessä ja yksin. Ja... Koko ajan kotona? No koko ajan. Entäs instrumentteja, soitellaanko? No kaikki soittaa jotain. Mä soitan itse harmonikkaa ja isosisko viulua ja pianoa ja mitä nyt tässä. No siellä on, kun on ilmeisesti aika kova meteli parhaimmilla, niin täällä sä voit ihan hiljaisen yleisön ja kaikkien katsojien edessä ilmoittaa, että oon äiti pieni lintu vai? Onnea matkaa! Ja sitten, hyvät ystävät, hyvät katsojat, nyt alkaa jännittävä teinisarja. Jenna Koskeniemi, tervetuloa. Jos melkein sanoa, että ei karuselifinaalia ilman Jennaa. Nimittäin hänen tiensä alkoi ensimmäistä karuselikisafinaalista 96. Sitä oli 97. Miksi et sä tullut 98? Mä olin liian vanha. Ai niin, sä oot niin kamala vanhan. Onneksi on tää teinisarja nyt. Okei, 96 muistaakseni sä et päässyt mitalleille asti. Miltä tuntui? Harmit tietysti, mutta mä ajattelin sitten, että lähdetään kokeilemaan uudestaan seuraavana vuonna. Ja nyt sä oot tänne asti tullut. Tuntuu nyt jotenkin erilaiselta vai täysin samanlaiselta kuin silloin, kun joita vuosia sitten nousit ekan kerran Tenava-sarjassa? En enää jännitä niin paljon. Eikä se voitto ole tärkeintä. Vaan mikä? Se, että on osallistunut, on hienoa, että on päässyt tänne neljän parhaan joukkoon. Hyvä, Jenna. Ja nyt sitten maailman lapset. Jenna Koskeniemi, laulu, joka vaatii ääntä.
tulkintatahtoa ja taitoa. Pitkää linjaa, dramatiikkaa. Ja tämä draama vaan jatkuu, kun lavalle astuu Markus Määttänen. Sait viimeisessä Tenava-tähti-kisassa vuonna 1995. Miten kävi silloin, muistatko? No mä olin yleisöäänestyksen toinen silloin. No, haluaisit sä tällä hetkellä niin kuin unohtaa sen, että mä mikään Tenava-tähti ollutkaan. Mä oon tämmönen nuorukaistähti. No ei tietenkään, että olihan se hauskaa. Se oli silloin ja nyt ollaan sitten vähän vanhempia. Ja... Mitä sulle jäi evääksi siitä? No olihan se hieno kokemus. Ja näki paljon erilaisia ihmisiä ja tämmöistä, että minkälaista tämä homma on. Että... No sä oot tänä kesänä kilpailu vähän muuallakin. Miten meni? No mä olin lavatähtikilpailuissa ja lavatähtiprinssi ja kautta yleisön suosikki. Myöstyneet onnittelut. Ja Markus Määttänen lähtee meille tulkitsemaan dramaattisen sävelmän Kirje.
tein. Luulin sinut löydän kirjees näin. Päällä peilipöydän lausen vain tääni lohduton. Sori nyt, mun mentävä on. Vain valokuvas piirongin päällä tunnu ei. Sun tuoksusi täällä kylmä niin kuin marraskuu on. Ilman sua mun sydämeen sinne ei, ei koskaan ei. Valo pääsee auringohon, myrsky repi puita taivassa lavoi. Myrsky samanlainen sydämessä soi. Elämäni muita tulla ei vain voi, siksi levin kirjees tulen heitin sen. Tuoksusi lailla kohta on jo muistoja vailla. Kylmä niin kuin marraskuu on, ilman sua mun sydämeen. Sinne ei, ei koskaan ei. Valo pääsee auringohon. Myrsky repi puita taivassa lamoi. Myrsky samanlainen sydämessä soi. Elämäni muita tulla ei vain voi. Siksi levin kirjees tulen heitin sen. Soi. Elämäni muita tulla ei vain voi, siksi levin kirjees tulen heitin sen. Myrsky repi puita taivassa lahoi, myrsky samanlainen sydämessään soi. Elämäni muita tulla ei vain voi, siksi levin kirjees tulen heitin. Hyvä Markus. Mä sanoin tuossa alussa, että sopivampaa orkesteria tähän säästystehtävään ei voi löytyä, niin se kyllä tuli äsken taas todistettua. Tuolla Karin pikkolotrumpetti ja Mongo Aaltosen kohtalon omaiset timpanin iskut saattelivat Markuksen kyllä tätä kirjettä lukemaan niin uskomattomalla teholla, että oli aivan huikeata istua tuossa edessä ja kokea se. Hyvä Finlanders, hyvä Markus. Ja sitten vierailu Pohjanlahden takaa. Ann-Sofi Sakko. Välkommen. Hade allt, jag kan se på svenska. Kuinka kauan sä oot asunut Ruotsissa? Koko elämäni. Koko elämäsi? Onko sulla kotikieli kuitenkin suomi?
On. Ei sentään ranska. No ei. No missä oot oppinut ranskaa, kun sä oot valinnut tämän Edith Piafin chansonin laulettavaksi? No mä luen ranskaa koulussa. Miten sä oot syttynyt tällaiselle ranskalaiselle musiikille? Sinun ikäisesi ruotsalaistyttö tai suomalaistyttö ei helposti lähde valitsemaan semmoista ohjelmistoa. No ranska on niin hieno kieli, että mä ajattelin, että mä yritän sitten. Hyvä. Mäkin yritän nyt, hei. Hymn l'amour. No nyt kyllä sydän pakahtuu, tämä raateleva patetia saa riittää. Anu tulla olemaan rockia. Anu Kääriäinen, Pieksämäen tyttö, tervetuloa. Moi. Koska sinä esinyt ensimmäisen kerran eläessäsi? 2-vuotiaana. Mitäs sinä silloin teit? Mä olin pieni kukkaistyttö. No miten sinun ura sitten jatkuu? Sinä olet tehnyt paljon. Juu, mä oon näytellyt Polenin teatterissa Pieksämäellä ja oon ollut musikaalissa kaiken maailman Lännenlokarit ja Sound of Musicit. Ja mitäs muita musikaaleja? Myrskyluodon Maija, Kolmen pennin ooppera, Mustalaisleiri muuttaa taivaaseen. Mustalaisleiri, siihen sä sovitkin oikein hyvin. Just, kuule, miten tästä sitten eteenpäin lähtee tämmönen musikaalin ja estraditaiteen osaaja? No, minä olen nyt menossa opiskelemaan Jamil Hanen kansanopiston musiikkiteatterilinjalle. Se alkaa 1.9. ja kestää 2 kuukautta. Eikö mennä lukioon ollenkaan? Lukioon menen sen jälkeen. Entä sitten?
Sitten pyrin eläinlääketieteelliseen ja teatterikorkeeseen. Eläinlääkärin ammatti on, mihin haluan. No, eläinlääkärin ammatti voisi soveltua hyvin yhdistettävässä musiikkiin tämän krokotiilirokin myötä. Kuono silta. Ja sitten, hyvät katsojat, arvoisa yleisö, takaisin tähän Tenava-sarjaan. Ja ihan uusin lauluin lähdetään nyt sitten kilpailemaan. Laulut eivät tietysti ole uusia, eivät kaikki tänä kesänä sävellettyjä, mutta uusia kilpailulauluja. Kun Hanhikosken Oskari vie meidät country-tunnelmiin sävelmällä vanha riimu, niin hän ottaa leukansa alle myöskin viulun ja soittelee sitä laulamisen lomassa. Hyvä Oskari! Nurkkaan jäänyt satulan on vain.
Näin soi Oskarin laulu ja Oskarin viulu, ja tarkkakorvaisimmat totta kai huomasivat, että siellä hymisi hyvin kaunis trio takana. Sibelius-lukiosta tulevat nämä mainiot, jo ihan valmiit ammattilaiset. Heidät on valmentanut Marjukka Riihimäki. Tervetuloa! Ja tervetuloa uudelle kierrokselle myöskin Pauliina Korpela, Unikuu Unimaa. Unilokeroon, äidin kainaloon. Unikuu unimaa, polku viedässä. Uni syvenee, ovi aukenee. Niin pieni sä oot, ja askeleesi huojuu. Käsi ekelin, sua suojelee. Valkoiseen, unisifonkiin, vapauteen liitä. Sata kielen laulu, sukella huoneeseen, äitisi syliin lämpöiseen. Unikuu unimaa, pientä kuljettaa. Pareen metsän siinekseen. Unikuu unimaa, pientä tuudittaa. Toki leikiten syliin vaipuen. Niin pieni sä oot, ja askeleesi huojuu. Käsi enkelin sua suojelee. Huoneeseen, äitisi syliin lämpöiseen. Voi kuinka vuokses pelkäsin, en kai pysty kieltämään. Niin askeleitas kuuntelin, en tahdo menettää. Kanssas tahdon liitä sata kielen laulu, sukellaan valkoiseen. Unisifonkiin vapauteen liitä sata kielen laulu, sukellaan huoneeseen. Äitisi syliin lämpöiseen. Ja kauaspa kotinsa ilmapiiristä ja puhureiden puhalluksesta lähtee Kempeleen poika Antti Annola. Hän lähtee tunnelmissa tuonne kreikkalaiseen kalastajakylään. Nikolas! Poika kuuntelee, kun tuo
kuin soi. Kaalis, pera, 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 Nikolas. Silloin myöskin laulaa voi. Kalastajan poika Nikolas. Onhan vasta 10-vuotias. Laivakoira istuu vierellään. Isä ohjaa venettään. Kaalis, pera, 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 Nikolas. Poika kuuntelee, kun tuuli soi. Kaalis, pera, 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 Nikolas. Hän silloin myöskin laulaa. Nikolas. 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 Äiti laiturilla odottaa, tutun veneen kohtaan nähdä saa. Nikolas jo näyttää hymyillen, kalo saa niin melkoisen. Kaalis, pera, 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 Nikolas. Poika kuuntelee, kun tuuli soi. Kaalis, pera, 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 Nikolas. Hän silloin myöskin laulaa. Kaalis, pera, Nikolas. Poika kuuntelee, kun tuuli soi. Kaalis, pera, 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 Nikolas. Hän silloin myöskin laulaa. Nikolas, Nikolas. Nikolas, Nikolas. Niin, kyllä yksi iloisista asioista tämän Tenava- ja Teinikisan ympärillä on se, että syntyy uusia lauluja. Tässä taas esimerkki erinomaisen hyvästä istuvasta uudesta lasten iskelmästä. Hienoa hittiainesta, rytmiä, romantiikkaa, esittäjän ymmärrettävissä, yleisön vastaanotettavissa. Efaristo Antti. Ja sitten, hyvät ystävät, Julia Aho päättää tämän kierroksen. Ja niin ikään laulaa meille hyvän laulun, ohjailee pikkuveljeään katsomaan uusin silmin tätä maailmaa. Julia. Ja tuolla näet variksen, no katsos tuonne päin, vaan enää ei saa laittaa ikkunaan. Pikkuveli katso maailmaa, pikkuveli katso. Pikkuveli katso maailmaa, siellä mekin kohta seikkaillaan. Enemmän. Kun sua ei vielä ollut, isä heilui innoissaan. Et arvaa, mitä kohta tapahtuu. Hän päällöi lampun, veikkasin, nyt kuhnu pohoaa. Vaan isä sanoi, äiti pulskistuu. Pikkuveli katso maailmaa. Sitten
äiti kantoi kassissaan meille sinut pienen ruipelon. Niin sanoi äiti, tuuppas pikku Veikkaa moikkaamaan. Mä hiljaa katsoin, tässä se nyt on. Pikkuveli katso maailmaa, pikkuveli katso. Pikkuveli katso maailmaa, siellä mekin kohta seikkaillaan. Ilman sua elämä ois tylsää, tiedäthän. Ja mulla tuhat hiusta enemmän. Pikkuveli katso maailmaa, pikkuveli katso. Pikkuveli katso maailmaa, siellä mekin kohta seikkaillaan. Ja mulla tuhat hiusta enemmän. Matkaan taas kuljen nyt, suunta vaan en kysellyt. Puulle maistuni taas, tieheni käy pystyssä. There's a smile on her face, she's no quitter, she's a lady. Vetabix energialla jaksat pitkään. Joo, usein käytä mobilaattia, kun töissä hartiat kipeytyy ja se lievittää. Käytä mobilaattia niskaan ja ranteisiin, kun särkee. Kun särkee, mobilaat auttaa. Mobilaattia hierotaan suoraan sinne, missä kipu on. Se imeytyy nopeasti ja lievittää särkyä tehokkaasti. Mobilaat. Ovatko hiuksesi väsyneet? Garnier Fructis on hiuksia vahvistava shampoo, joka sisältää hedelmäuutetta. Tulokset todistavat. Fructis hedelmäuutteen vitamiinit ja hedelmähapot tekevät hiuksista 2 kertaa vahvemmat, paljon kiiltävämmät. Uusi voima saa hiuksesi kiiltämään. Fructis, vahvistava shampoo. Laadun takaa Laboratoire Garnier. Ja kesällä, kun Jenna Koskenniemi kuuli, että hän on päässyt tähän finaaliin, hän kuunteli 30 CD-levyä ja sitten päätti, että winner takes it all, voitte ottaa kaiken. Korttitalo vaan on suomennos ja laulaja on siis Jenna taas. Kukaan menettää,
niin kuin mä teen. Muistuttaako mua, kun hän kutsuu sua? Ja niin toisinaan, luokses yhä kaipaan. Tiedät itsekin, sua rakastin. Ymmärrän jo paljon enemmän, kortein avoimin, ei voi täällä voittaa, sen myös tajusin, että rakensin kai kortit talo. The winner takes it all. Taku Abba. Seuraava sävelmä on nimeltään Valkea unelmaa ja sitä lienee monelle suomalaiselle teinitytölle myös tämä pellavapäinen Markus Määttänen. Valkea unelma, piilotan
meni valkeiden öiden uulta sä oot. Myrsky yö raivotel pauhat kaan. Valkeiden öiden uulta sä oot. Kiitos. Näin Markus. Ja nyt arvokkaasti astelee lavalle rakastunut nainen, Woman in Love, Ann-Sofi Sakko. Tervetuloa. Sitten, hyvät ystävät, sitten viimeinen kilpailija. Kääriäisen Anu nimittäin kuuli kesällä kappaleen Kaikki tytöt ja huomasi, että tuopa sopii minun esitettäväksi tai hänen esitettäväkseen. Ja rempas vaan siihen tytöt nimen tilalle pojat. Ja laulaa nyt kaikista pojista ja aika hyvä valinta. Tulee nimittäin tosi hyvä komppi, On Finlandersin poikien oma levytys. Kaikki pojat eivät osaa villitä mun paistojain. Kaikki pojat eivät pelaa korteilla mä mitkä sain.
Kaikki pojat eivät ala enkeleiltä tuntumaan. Mutta sinä olet jotain, minkä otan jos vain saan. Kun saavun taas mä kaupunkiin, niin liikutun mä aina niin. Mun vaatteissaan ja autoissaan mä miehet nään. Mä tumman nään ja vaalean ja pyöreän tai hoikemman. He kaikki käy mun huumaten, mä huomaan sen. Nyt vasta sain, mä suosikin, kun tielle sun mä törmäsin. Kun hengitin sun parfymiin, se iski niin. Kuin hullu vain, mä tuijotin, mä katselin ja ymmärsin. Nyt myyty on, pois pääse en, mä tiesin sen. Kaikki pojat eivät osaa brillitä mun paistojain. Kaikki pojat eivät pelaa korteilla mä mitkä sain. Kaikki pojat eivät ala enkeleiltä tuntumaan. Mutta sinä olet jotain, minkä otan jostain saan. Ja mieleen tuo sä tiikerin, mut lempeä oot kuitenkin. Kaikki pojat eivät osaa villitä mun paistojain. Kaikki pojat eivät pelaa korteilla mä mitkä sain. Kaikki pojat eivät ala enkeleiltä tuntumaan. Mutta sinä olet jotain, minkä otan jos vain saan. Kaikki pojat eivät osaa villitä mun paistojain. Kaikki pojat eivät pelaa korteilla mä mitkä sain. Kaikki pojat eivät ala enkeleiltä tuntumaan. Mutta sinä olet jotain, minkä otan jos vain saan. Kiitos, Anna. Ja näin on, hyvät ystävät, näin on koko kisa käyty. Pyydän teitä, nuoret kilpailijat, saapumaan tänne lavalle, joka ikistä. Tervetuloa, johdapa Oskari joukkosi pysähtyä vaikka tuohon. Nimittäin tämän kuuman urakan jälkeen maistuu jäätelö Heikki Keränen tuoteille. Kotijäätelöä jokaiselle pitkäksi aikaa eteenpäin lahjakortin muodossa, ettei pääse sulamaan. Ja vielä tämmöiset upeat CD-pelit, onnea vaan matkaan. Ja nyt muuten, kiinnostaako ketään tietää, missä ollaan menossa tuolla yleisöäänestyksen puitteissa? Nimittäin mulle on annettu lupa kertoa, että kun 20 000 ja vähän yli ääntä on annettu, Tenava-sarjassa on johdossa laulaja, joka on saanut äänistä vähän yli kolmasosan. Hän on Kempeleen Antti Annola. Ja Teini-sarjassa on yli 50%, 50,4% tähän mennessä saanut ääniä Määttäsen Markus, ja johtaa siellä. Mutta toki tuomaristo kertoo virallisen kantansa ja myös sen, ketkä ovat tänä vuonna voittajia. Meri Louhos, tervetuloa tänne estradille tuttuun tapaan kertoilemaan näkemyksiäsi siitä jäätelölahjakorttien välistä. Ole hyvä. On ollut ilo kuunnella tätä kilpailua. Ensimmäisen kerran nyt on ollut kaksi sarjaa ja se on ollut eduksi. Aikaisemmin arvosteltiin sitä, että nämä pienemmät laulavat lauluja, jotka kuuluvat oikeastaan vähän varttuneemmille. Ja nyt oli niin hyvä, kuultiin aitoa lastenlaulua ja toisaalta sitten päästivät nämä teini-ikäiset tunteensa valloilleen. Ammattitaitoinen tuomaristo on täällä puntaroinut kaiken päivää tätä sijoitusta. On kuunneltu sekä salissa että monitorin äärellä. Ja katsojathan ovat saaneet vain arvostella yhtä esitystä, mutta meillä oli tilaisuus tutustua kahden laulun valossa näihin esittäjiin.
täytyy sanoa, että esimerkiksi tässä teinien sarjassa oli jo välierä niin korkea, että mielellämme olisimme nähneet toisen mokoman näitä esittäjiä täällä mukana. Ja mihin sitten keskusteluissa kiinnitettiin huomiota, se on ehkä mukavaa kuulla. Tietenkin itse ääni, laulun puhtaus on hyvin ratkaisevaa. Ja tämmöinen asia, että mitä se ääni soi. Tässä oli vielä hyvin monia tyylilajeja, että nämä ammattilaulajat tätä puntaroivat hyvin tarkkaan. Tietenkin tekstin tuli olla selvää ja sitten keskusteltiin jopa sellaisesta kuin vokaalien väristä. Ja ilman muuta, kun näin vielä televisiossa ollaan, niin täytyy olla laulun ja sen, mitä nähdään tasapainossa. Ja tässä voisi olla hyvä, että olisi ohjaaja, joka vähän karsisi liikoja pois. Ei tarvita aitoon esitykseen paljon erilaisia koreografioita ja eleitä ja joskus innoissaan ehkä tulee vähän yritettyä liikaakin. Joka tapauksessa kuultiin hyvin mukaansa tempaavia esityksiä. Ja näissä kiinnitti tuomarista huomiota koko laulajan olemukseen. Siis eläytyminen yhtä hyvin näkyi kasvoista, katseesta, eleistä. Kaikki on merkittävää, kun tullaan tällä lailla yleisön eteen. Ja aito esitys tempaa aina mukaansa. Ja me kuulimme suuremmoisia esityksiä ja pääsimme ratkaisuun. Ja tällä kertaa ei pannakaan kaikkia laulajia järjestykseen niin kuin aikaisemmin. Kummassakin sarjassa on valittu voittaja ja muille annetaan sitten tunnustusta, hyviä suorituksia, tulevaisuuden lupauksia. Ahaa. Luonnehdippa vähän tätä voittajaa. Tenavien sarjassa lausuttiin tällaisia asioita voittajasta. Hänellä on puhdas ääni, hän keskittyy hyvin, hän on varma muusikko, teksti on selvää, esitys on luonnollista, sympaattista ja hän eläytyy tehtäviinsä. Kalis pera pera pernik. Antti Annola! Ja sieltä upea kosketisoittin Pukkasette ja Nurmi ja Aarni Kuorikoskinen ojentavat. Näin Antti ja kiitos kaikki muut upeat Tenava-sarjalaiset. Teitte hienon kisan, hienon ohjelman. Ja sitten Meri Louhos ottaa jälleen mikrofonin. Tai hetkinen. Ahaa, tässä on siis teinitähden voittajan nimi. Luonnehdipa häntäkin vähän. Ja tällaisia asioita tuli sitten esiin arvostelussa. Ääni soi kauniisti, laulu on notkeaa, on kypsyyttä ja on rauhaa, esitykset ovat valmiita, kuultiin puhdasta ja luonnollista laulua. Laulaja tietää, mitä hän tekee, hän eläytyy, hän on tulevaisuuden lupaus. Ja hän on nuori mies. Markus Määttänen. Kiitos Meri. Kiitos Markus, kiitos kaikki upeat kilpailijat. Näin se käy. Hyvät katsojat, arvoisa yleisö, on jälleen kilpailtu, on laulettu, on haettu esiintymiskokemusta, tutustuttu toisiin nuoriin kollegoihin, musiikkia rakastaviin tällaisiin ystäviin ja mikä tärkeintä, on voitettu, ei hävitty. On oikein optimistista ja valoisaa pysäyttää karuselli tältä kesältä, mutta se pysähtyy hyvin pieniksi aikaa. Me nimittäin tämän porukan kanssa lähdemme tuonne Lahden eteläpuolelle. Ja Tallinnasta teemme yhteisohjelmaa, joka näkyy täällä sitten myöskin lokakuussa. Voittajan, teinisarjan voittajan laulun myötä aurinkoista syksy jatkoa kaikille. Hei hei! Valkea unelma, valtakunta valoisaa, tuulisina öinä täällä kaipaan vaan. Valkea unelma, tähdet tuo mulle heijastaa, sinä tuot lohnun tummaan maisemaan. Joka puu, joka kuvastuu virran varjoin.